Erkka Westerlundin lähdettyä Jokerien peräsimeen olette päättäneet hakea ryhmänne uuden jäsenen. Tuleeko hänkin myös jääkiekkopiiristä? Mahdollisesti, mutta me haetaan joukkuepallolajin osaajaa ja silloin tietysti jääkiekon lisäksi on ihan yhtä lailla mahdollisuus jalkapallo, lentopallo, koripallo, salibändi, käsipallo. Siinä ne tärkeimmät pallolajit. Tuleeko hän Suomesta vai onko mahdollisuus ottaa myös asiantuntemusta ulkomailta? No me ollaan haettu, me itse asiassa pohdittiin tätä näin ja kyllä me päädyttiin siihen, että siis tämä kielikysymys on sellainen, että kyllä tässä niinku käytännön syystä pitää pystyä kommunikoimaan suomella, mutta sehän ei poistu sitä, että se voi tulla siitä huolimatta ulkomailta, ulkomailla toimiva suomalainen tai sitten kotimaassa. Kulttuuri- ja urheiluministeri Stefan Wallin perusti joulukuun loppupuolella seurantaryhmän, vähän seuraamaan huippu-urheilun työryhmän tekemisiä, että minkä takia tämmöinen seurantaryhmä perustettiin? No sehän on ollut siis siinä, jos Risto Niemisen työryhmän muisti on yksi johtopäätös, että tämmöinen ryhmä perustetaan ja sen perustaminen nyt sitten ajoittuu tähän. Se on tärkeä sparrausryhmä ja sitten ikään kuin myös tietysti opetus- ja kulttuuriministeriön näkökulmastaan se työryhmä on, tai se seurantaryhmä on perustettu, mutta varmasti siinä on niin kuin tarkoitus käydä näitä meidän ydin keskeisimpiä tekemisiä läpi ja sitten yhdessä arvioida niiden vaikuttavuutta ja myöskin tietysti, kun siellä on paljon erilaista osaamista muualtakin kuin huippu-urheilusta ja urheilukulttuurista ylipäänsä urheilukulttuurin ulkopuolelta osaamista, niin mä uskon, että sieltä tulee myöskin hyviä näkökulmia, ideoita, ajatuksia tähän muutostyöhön. Mika Kojonkoski tulee ryhmänne jäseneksi virallisesti Mäkihypyn maailmankapin jälkeen. Mitä epäilet, tuoko Mika omia ajatuksiaan ulkomailla työskentelystä ja sitä kautta ehkä uusia ideoita? No Mikahan on ollut tässä itse asiassa elokuun lopusta lähtien meidän mukana. Silloin alkuun hän oli viikoittain ja nyt sitten kun maailmankappi on pyörinyt, niin ollut vähemmän mukana, mutta Mika on ollut ihan näissä meidän, silloin kun ollaan linjattu asiat, niin ollut siinä hyvinkin tiiviisti mukana ja jos se työ tietysti osoitti, kun hän oli siinä, niin osoitti, että hänen kokemuksensa on erittäin arvokasta Itävallan ja Norjan ja myöskin muiden kansainvälisten kontaktien kautta saatujen kokemuksen tuominen tähän työhön, niin on ollut tietysti tärkeä näkökulma, paitsi ja tietysti lisäksi, että hän on joku intohimoinen ajattelija ja haluaa pohdiskella paljon asioita.